Tauno Korhonen esittelee. Aeroflex, patja sinun painosi mukaan. Aeroflex, tyyny sinun niskasi mukaan. Aeroflex, peite sinun lämmön tarpeesi mukaan. Familon Aeroflex. Tauno Korhoselta. Nyt on R-kioskeissa esite, joista voit tarkistaa kaikki MTVn syksyn hyvät ohjelmat. Tämä maksuton esite on jaossa kaikissa Helsingin alueen R-kioskeissa, joten toimi nopeasti, niin tiedät, mitä syksyllä kannattaa katsoa.